hyvää iltaa. Ei tää on välttämättä mikään suora lähetys. Ämyriuutista, hyvää. Hyvää. Aiheitamme tänään. Lapuan elävän musiikin yhdistys Ämyri ry aikoo panostaa näkyvyyteensä. Pyhälahden aukiolla tapahtuu. Ja lopuksi piipahdamme vielä kaukalon laidalla. Lapuan elävän musiikin yhdistys Ämyri ry alkaa kuluvan vuoden aikana panostaa näkyvyyteensä. Erikoisreporterimme Kerstin Rungsmarkku haastattelee Ämyrin tiedottaja Krista Kuivilaa. Kiitos Jussi. Se muuten sitten lausutaan, että Kärstiin. Aion nyt haastatella Lapuan elävän musiikin yhdistys Ämyri ry:n tiedottaja Krista Kuivilaa. Aiotte tänä vuonna panostaa aiempaa enemmän yhdistyksen näkyvyyteen. Joo, itse asiassa se kyllä pitää paikkansa. Se lausutaan ihan rista vaan. Okei, no mitä te sitten ajattelitte duunaa? No me ajateltiin panostaa muun muassa tuohon somenäkyvyyteen sekä sitten ihan ylipäätään olla lapualaisissa tapahtumissa esillä enemmän ja Lapuan katukuvassa näkyä mahdollisesti enemmän tulevaisuudessa. Okei, sä mainitsit ton somen. Mitä te sitten siellä meinaatte? No me aiotaan entistä enemmän päivittää meidän somekanavia ja ottaa niitä myöskin enemmän haltuun laajemmin kaikkia somen väyliä. No mistä teidät löytää sitten niinku sieltä somesta? No yhdistyksen nettisivut on www.amyriry.com. Sitten me löydytään myös Instagramista nimimerkillä amyri_ry sekä Facebookista Ämyri ry. Ja tulevaisuudessa aiotaan myös tehdä YouTubeen videoita. Että kannattaa seurata somekanavia, sieltä löytyy linkkiä. No, mitä muuta sitten? Me pyritään järjestämään erilaisia tapahtumia sekä jäseniltamia mahdollisuuksien mukaan tulevan toimintakauden aikana. Oliko tässä kaikki nyt? Joo. Kiitos Krista oikein paljon haastattelusta. Palataan sitten takaisin studioon. Mutta mitä tapahtuukaan Pyhälahden aukiolla? Otetaanpa yhteys asian selvittämiseksi. Ei siellä ole yhtään ketään. Korvanappiini juuri saamani tiedon mukaan meillä on nyt hieman tekniikasta riippumattomia ongelmia. Jussi, jatkatko tästä? Ja lopuksi piipahdamme vielä kaukalon laidalla. No niin, tervetuloa tosiaan tänne kaukalon laidalle. Olen ollutkin täällä jo hyvän tovin ja täällähän on aika helvetin kylmä. Ja mitään muutahan täällä ei sitten kyllä oikeastaan tapahdukaan, että pitemmittä puhetta takaisin sinne studioon. Tiedätkö Helvi, ajattelin itsekin tänään lähteä vähän liukkaille. Onko Jussilla yömummo kiikarissa? Ja siinä oli kaikki tältä erää Ämyri uutisista. Hyvää jatkoa. Jatkoa!